Munkassa Munkkullassa. Kiitän vastauksesta. Munkkulle. Gratias vobis ago pro responso. Näin. Oh. Hirveän lyhyt, vaikka siinä on niin monta sanaa. Niitä sanotaan abbreviatuureiksi. Mitä ne ovat? Ne ovat lyhenteitä. Niitä kirjoitetaan, jotta tilaa säästyisi. Ja jos ette kerro kenellekään, voin opettaa teitä lukemaan ja kirjoittamaan. Nähdään huomisaamuna. Paavo, täällä hän on. Miksi grammatikosta pitää huolta? Se on niin pitkä tarina, mutta kirja on tässä. Kiitos Salvon. Ei kestä kiittää, pennikin riittää. Voi kun minulla olisi tämä kirja tuolle Henriukselle. Äämelistä. Anna se tänne. Katsotaan. Capitulum ecclesia cathedralis revanesis Henricum additum cappellenin parosia cathedrali ecclesia additit. Mitä minä? Minä pääsin! Kiitos! Minä pääsin! Minä pääsin! Minä pääsin! Hän sai juuri tietää, että hän valittiin seurakuntakappalaiseksi rääteliin. Aina on mukava tuoda hyviä uutisia. Tämä on todella mahtavaa. Katsokaa, minä pääsin. Ja en sen vuoksi aiokaan paljastaa, että sinä Salvo, senkin pakana ja kerehtiläinen, aiotaan sitä oppitunteja ilman kirkon lupaa ja vielä tytöille. Tule ulos! Nyt juhlitaan! Tervetuloa Kreetan Groviin. Kukas tämä kirja sitten vie perille?